Mä olen Elli Kinnunen, mä toimin rakennesuunnittelijana Tampereella A-insinöörit suunnittelu Oy:ssä. No, tää ala alkoi tuntua omalta jutulta, koska sitä oli sitä matikkaa ja fysiikkaa niin paljon siellä koulussa ja se oikeesti haastoi mua. En mä ollut mikään luokan priimus ja välillä koulukaverit joutuu aika paljon niin kuin potkia ja auttaa mua, mutta se vaan niin kuin rupes tuntuu omalta. Ja ehkä se ykkös- ja kakkosvuosi oli vielä vähän semmoista räpiköintiä, kun ei oikein tiennyt, että mitä se sitten tarkoittaa, kun on rakennustekniikan diplomi-insinööri. Sitä ei koskaan oikein siellä niin kuin koulussakaan avattu. Mutta sitten kun pääsi valihteen sivuainetta kolmantena vuonna, niin siellä alkoi tulla tämmöisiä kuin elinkaaritekniikka. Eli siellä otettiin niin kuin koko rakennus aikainen, kaikki ne materiaalit sinne purkuun asti. Ja mua aina sitten taas kiehtonut tämä niin kuin tämmöinen vihreys ja energiatehokkuus. Sitä on opetettu meillä vähän niin kuin jo kotona sillä, että isä kulki kotona perässä ja sammutteli valoja perästä. Mun työjälki näkyy puhtaassa sisäilmassa. Ihmisillä on mun käynnin jälkeen parempi hengittää ja terveellisempi olla siinä rakennuksessa. Rakennukset kuluttaa 40% maailman energiantuotannosta, mikä tarkoittaa siis sitä, että rakennukset myös tuottaa ison osan meidän hiilipäästöistä ilmastoon. Ja sitä kautta, kun korjataan tätä meidän rakennuskantaa energiatehokkaammaksi, niin pystytään myös vaikuttamaan niihin hiilipäästöihin. Ja siihen mä pääsen vaikuttamaan mun työssä. Eli mä teen myös semmoista suunnittelua, mä teen rakennuksista myös energiatehokkaampia. Tää meidän koulutus on semmonen, että tää antaa vaan niinku lähtölaukauksen tälle alalle. Tälle alalle ei opi mitenkään muuten kuin töissä. Ja se on plussa ja se on myös miinus. Mutta tää on elinikäistä oppimista ja se on hienoa. Ja joka päivä ihan varmasti oppii jotain, edes pientä uutta. Ja niin se on mun mielestä tässä niinku parasta. Et koulun jälkeen ei todellakaan ollut valmis, eli koulusta sai vaan paperit siihen, että sä saat tehdä tätä työtä. Ja tää alaki ja koko teknologiasysteemit, kaikki muutenkin muuttuu niin nopeasti, että töissä ja kentällä sen sitten näkee, että mitä se työ niinku oikeasti on.